Tää on meidän eka video ja me ajateltiin tehdä sen takia tähän jauhohaaste. Niin. Kun meillä ei oikein ollut mitään ideoita, Muita ideoita, mitä tehdään videolla, niin... Niin, että ehdotelkaa tänne kommenttiboksiin kaikki videoita. Niin. Apua. Millä viittä tässä? No nyt sen verran. Hyi yök. Tää näyttää niin pahalta. Onks tää hyvä? Joo, NYT. Tehnyt. Hyi hitto. Yök. Tää on kiinni. Saisiko vettä? Ei oo vettä. Täällä on kaikki sisällä. Tää ihan köntti. Moi. Moi taas. Moi Käytiin taas. hakee vettä, koska nää ei lähe suusta. Tänne päin. Nää jää kiinni tänne kytälläköön ja kaikkea. Hyi, Tule nyt tänne. mulla hampaat ihan jauhos. Niin just. Hyi. Yök. Ja nyt se on irti. Tosi kiinnostavaa katseltavaa, kun me vaan syljitään vettä täällä. Moi! Mut heippa! Hei, ehdotelkaa alas muita videoita. Ja sitten voitte sinne alas. Voitte kommentoida Ehdotelkaa alas. Heippa!